keskiviikkoiltaa. Niistä ollaan vain yöpanamatun rammari pienen. Niistä ollaan vain yöhukissa taas. Mikä on siihen? Jaa, noita roskemattoja lakaasuista tippuu. Niin taas työvuorossa, kun niin vähän sekaisin nämä vuorot, kun alkuviikon oli sairaaneen. Sehän pukkasi kahden punaisen viivan tauin päälle. Niin. Piti tuossa sunnuntaina se alako. Joo, sunnuntaina se alako olla taas paikat kippäne, teukot kippäne. Maanantaa aamu yöllä teki sinne testi sitten. Tai oli lähdössä sinne 3 aikaa aamulla, että ei. Vessassa käveli, niin alako hengästyttämään. Minä, että nyt pitää testi tehdä, ja sehän oli joku mutanttihan, varianttihan se oli tietenkin. Ei ollut niin pahaa nytten kuin keväällä, mitä oli silloin vapun aikaan. Nyt on niinku keskiviikko. Eilen tiistaina se oli sitten jo niin. Silloin iltapäivän puolella oli, kun minä tein testi sitten, niin. Siinä ei näkynyt enää mitään, ja eikä sitä lämpöäkään ollut. Tänä aamuna tein vielä yhden testin, eikä ole lämpöä ollut vuorokautta, niin että sitä saa töihin lähteä. Kivinen tie ainakin. Vissiin onko ne pyöräkonneilla, siinä vaan pyöräkarhulla. Jommalla kummalla tämä on raavittu tämä tie, niin tähän on noussut kaikki kivet näkyy. Eikö ne jyttyytys käyvät tulla kääntämässä. Ei niin hirmu pitkä matka ole tuonne, vaikka ei pysty ajamaan. 2-5-30 pitää pystyssä sitä ajamaan, mutta sen tietää, että löytää eestä. Siinä on muutama kourallinen sulli. Saapi jouset olla ilmassa kuin ylhäällä. Käden tommonen ää. Ei kun se tuosta metästä kaikkuu. Metästä kaikkuu vaan tuo moottori ääni. Kuulosti niin oudu. Tää tästä vie sullia kuorma ja sitten on tälle joku letkukatastrofi on. Sullia kuorma ja sitten käydä sieltä rannikkosavoitolta käydä keräilemässä Tervolan kuormaa. Tuo mikä mulla oli tässä kuvasuhde tässä. Näpäpä vähän isompi laajemman.
No niin, nyt on pykälään tuota. No. Asettu kun se siihen malli. Se ei oo niin ranttu tuo. Minne pääsee tuo pää osoittaa, niin se näkyy. Päällikkö letkun tuossa vaihdolla. Jaapa nämä tuossa. Riivu, katsotaan pitääkö tämä tuota sinne päinkään. Melko kuiva olosia on. Onhan onko nämä ollut täällä. En kyllä kahtonut paljonko siinä oli tu. Lettiini. Aika kuin pitkään nämä on ollut tien varrella. Eikä onko nämä mukaan noin lyhyttä puussataisia korallisia mukaan? Tääkö ne vähän eppä? Kyllä ne vaan on melkoisesti siellä keventää. Keventää töllöstä toisaalta puolta. Kyllä se vaan saattaa olla paikkaa, että pitää vaan sun lukea. Vähän on semmonen säikkyolo. Tänä päivällä jo vähän ajotuntumaa otin ruohonleikkasin kotona. Mittaa sitä ei kestä isommin tehdä tuota toisen jääville. Mittaa sitä ei kestä tehdä mikä tuota. Pistää hengästyttävää, alkaa aikaa vihlasemaan tuota henkikorolla. Menikö se kouran terinen piilloo sitä tälle tuohon panna tuota. Noin. Tää niin sanotusti pinolle tuloa kahvit. Onko kärryssä muka 300 kiloa? Kakkendaaleri. Kakkendaaleri. NMT-matka. Ai perkele, sehän on tota. Joo, se oli kahdella eri numerolla. Tuossa näkyy oleva. Enpä hoksinut kahtaakka, kun minä vaan panin tämän Lanssin nimen tuohon tietokoneen. Ai ei, niin minä on tällä. On tällä puu. Käännetäänpä siitä. Käännetäänpä siitä toisinpäin. Huhhuh. Ei sitä tarvi isommin tuota. Isommin tarvi reviitellä. Alakkaa tota. Oliko se tuossa se numero puu? Vieläkö se jäi? Eikö siinähän se on?
rajaa, niin se näkyy. Joo, ei tarvi isommin. Isommin reviite. Ja kyleethän ne on kippäänä, kun sohvalla maannut 3 päivää. YouTube tuli selattua melko tarkoin läpi. Noita jytkyjä tuli keskellä.
hetkiä tuon kesken. Melko nihkeä olosia. Kuusia on, kyllä ei oikein. Mennään koralle, ovat oikein sukellelle. Hyvin minkä näköisiä, saatiinko näistä mistä pohjapuita. Pohjapuita. Olisiko siinä niin pitkiä, että... Kaikki olis pankan päällä. Tuommoinen juurakko löytynytkin. Onnepa se tuonne kulukoreunalle ja se tippu. Todella tuo, niin se ei tuu niistä sähköjohtajia. Jahti väliin alkuppaa pusero jo päälle. Tuossa on ollut ilta myöhään kukkunut herreille ja pakkasmittaria, lämpömittaria siikaillut, niin sehän ei ole puolitahöön, niin ollut 6 astetta. 6 astetta lämmin. Oliko ne pelihäikäsiä, että on se kakkosi? No mikä sillä on välissä, kun ei mene kiinni nyt se? Niin ei tarvitse takki päällä olla yöllä. Yöllä niin saa pitää sopiva tämä väliasu. Mukavan tuntunut. Tässä on tässä on tämmönen naaha resori, tai mä tiedän, tämä resori vai joku pikkuinen kuminaahan tapaan. Toisesta hihasta mun piti leikata tuota pois, kun se oli puoleksi revennyt irti tuosta hihasta. Onko pyykikonneessa reppeytynyt sitten, en tiedä.
laitanko sitä näköiselle, kun siinä ei mitään raatia ollut. Tuota. Tuli vähän häsmäkkä mikrofonin kanssa, en muistanut tuota. No. En muistanut tuohon kameraan laittaa tuota vastaanotinta paikalle. Tuli tuota ilman porinnoita se videolla. Jospa se kelepaa, kyllä no, tuli jotain kommenttia. Hyvää video, kiitoksia vaan. Tarviiko tuo aina ollakka? Aina ollakka tätä höpötystä.
en tiedä miten se, onko nämä jotenkin kausittain menneekö tällä YouTubella tämä maksuhomma, että ne maksaa mainostajat paremmin siitä, kun ne oli nyt per 1000 näyttökertaa kohti, niin melko korkea oli se. Se maksu siitä niin 1000 näyttökerrasta. Katse ei ole koskaan niin korkea ollut. Se oli melkein tuplat mitä se oli silloin alkukesästä. Ja kuitenkin vähempi on nyt niin videoita tullut ulos. Ei ole näyttökertojakaan lähellekään niin paljon kuin kun tuli kyllä melko paljon. Ei ole lähellekään näyttökertoja nyt, kun pitää alkukesästä oli. Niin on niitä nyt on semmoinen 10 000 on vähemmin näyttökertoja ollut, mitä on se alaku tuota kesä oli, vaan tulot on tuota nyt jo paremmat. Ja tilaajiakaan ei nyt oo. No ei ne tilaajamäärät tietenkään vaikuta siihen, kun saa katsomiskerta. Per katsomiskerran se maksu peruste siinä. Niin tuota, no. Saa nähdä, pitää katsoa, seurata tuossa, että kun alkaa lumikelit tulla ja pitää periaatteessa olla, että talvella ihmisillä on varmaan enempi aikaa tuota kateilla, että tuota luulista se silloin olisi parempaa se mainostaminen kuin nyt. Tähän sulamaa aikaa on, että ei ihmiset malta sisällä ollut. Napa sinne yksi vielä tuossa pyssyy, vaan siinä pyssyyhän se, mutta sillä se ei pysy. Näytyisikö tuon takana näki olevan semmosia hentos. Saadaan keskeltä tuon kuoppa tasalla. Melko voimakkaita tyviä on. Mitäpä se nyt? Tule, ei tu. Sen tietää, että kun se itse ei ole käärinyt niitä koukkuja, niin ne ei varmasti tule yli. Ne kääritään liian pitkälle vyyhin. Se hydrauliikkaöljy. Onko tämä vanhoja tuota vanhoja öljyjä mitä? Ei tällä kyllä. Ei, onko se sitten tänne vanha tuota? Oh, nakataanpa toi yksi kettingi tuon. Yksi kettingi, se on poikki, niin nyt on. Saako hommata tuohon koukkuja lisää? Se varmaan, kun se tuota milloin perjantai-aiko se oli? Eiku torstainahan se vaihdettiin tähän tämä
pyörivältä liittimeltä tähän tuleva tuo letku, niin saattaa olla, että kun se on ruutannut tänne, niin joten niin vaan pistin enää tuo tuoksu. Hydraaliöljy, kun se alkaa lämpiämään, niin se sehän kyllä haisi, jos sitä on varsinkin roiskahtanut jonnekin. Tuossa nostovaiheessa jo 90 kiloa. Mutta sillä kun se on tälleen vähän niin kuin neutraalissa tilassa, niin ei ole kuin 40 kiloa, mikä ei ole sekään oikea lukema. On tuollainen paino kuin 25 kiloa tuolla. Ja jotkut moittii öljyvaakaa, enkä minä tästä luovu. Katsotaan ongelmaa noiden Bluetooth-vaakojen kanssa, ainakin Tamtronin kanssa, mutta sehän pitäisi olla The Tiriardi tai mikä se on se ruotsalainen, se kallis vaaka, en muista äkikset tästä. Mutta sitä näistä ranskalaista kyllä kehkuutta, se on ollut hyvä. Yhdessä nosturissa meillä oli se Scalelogin vaara. Eli keltä se tuli se nosturi meille käytettynä, niin noituvat maasta taivaaseen, niin että sillä ei tee mitään vaan. Eikä me oltu siihen mennessä, niin yhdelläkään Tamtronilla niin tarkasti vaakattuko sille. Vaikka se oli vaikka. Ristiin nostelemme, että tämä on
hupeen, niin tämä pino ihan silmiin. Näytti eka, että se komiasti tulee koko kuorma. Tuolta yhdeltä kohta. Satullehan se nyt ei vaan tiedä ole nostelemaan tuota. Ristironkke. Tilasin eilen tuota puutukkurilta niin kokkeeksi semmosen Timkon 200, oliko se 16 osainen hyllysysarja, ja siinä oli lenkkiavaimet. Puolen tuumaa kolmikasi ja kvarttituumaa vääntimet oli siinä, ja oli pitkiä ja lyhyitä hyllysiä. Ja tarvitsi tietenkin irto niitä meisselin päätä. Tietenkin meillä meisselin varreita oli kanssa. Muuten niin se oli 77 euroa, kun se makso. Ja plus matkahuollosta rahti sitten tuli, tulee Ylitorniolle, ja se oli 8 ja mitä se oli. Oliko se niin pikkusta vaille 86 euroa toimitettuna. Satun kahtomaan eilen. Jäänyt pari jaksoa kahtomatta, niin se siinä sekä päiviä mainosti, että tulee tarjouksia, niin se vähänpä nyt julkaisee tässä jo ennakkoon näitä hintoja, niin minä heti tilasin. Tilasin niin varmaan ihan pätevä autotallisarja, että en epäile ollenkaan. Nämä on samoja avoimia, mitä pildemätä nämä motoimet itse puhuu. Niin on semmonen yksi kokonainen täydellinen sarja tuossa autotallissa avaimin. Saavin noita pienkoneella hommia tehdä siinä kelekkaa ja lumilinkoa rassata pelaavihan se tulee, niin sen kanssa taistella ruohonleikkuri. Kyllä lähtee kun pommin puottaa. Joo, mulla siinä loppu tosiaan Virtanen illalla. Siinä on ollut puhelinliikennettä ja vaikka mitään liikennettä. Oot tuota kerennyt vilimmaan. Tervollaan tuun justiinsa ja sieltä viime viikkoisesta linkutusrannikkosavotasta niin kävin keräilemässä loput, ja sitten tuolla meillä oli tehtaalla satamassa, niin välivarastossa toista nippua tukkia, niin sieltä täytteli sitten ja sinne jääkin vielä. Viie erään kuorma kyyville ja sehän pitää levitellä tuon sahan pihaan, jos se vain sinne sopii. Ei ainakaan ajokieltoa ole tullut. Mä saappaat nähdä. Raittina käyvi keli. Nyt on plus 3. Kävi se 2 asteessa. Ja 2 asteessa kävi tuo lämpötila. Sieltä vahvasti ollaan syksyä kohti menossa. Meneppä kuule jäniksen poikana. Tie yli. Joo, siinä oli nää mehtätiellä tosiaan, niin useammassa kohtaa niitä puita, niin tää meni vähän hieroissa ja leipoissa tuota kuormaa, niin sattuisi suunnalleenkaan, että helppo olisi purrukkaa tuossa, että ne tulisi suunnilleenkaan järjestyksessä nuo puut. Ei siinä oo No, mitä se hurruuttaa niin pitkin, niin ei siinä ole yksi erä siinä sattuu olemaan, että se on autossa ja kärryssä on sitä, mutta se on. Ei aiheuta tuota isoja toimenpitteen.
taas se läpi, kun... Täällä on... Voi kauhean kun heiluttaa ja keikuttaa. Täällähän on uusi lajittelu ja... Toiminnassa siihen tuli... Tuli viimeisen päälle sahattu. Ei täällä vissiin hirveästi oppuita. Milloin minä kävin täällä viimeksi, niin tähän piti jo purkkaa tänne. Ei, täällä on tyhjä pi. Tyhjä piha. Tähän purin viimeksi. Muuten ihan täynnä. Tänne melkein aio tuota alakautta, vaan sitä aina tottuu ajamaan tätä yläkautta. No, ei pitäis se nyt tuli. Onkohan nämä mitään puita tässä? Siihen on purettu tuota. Ihan mehtäpuita. Pannaan housut siitä kiinni, niin tuota. Tässä ei tuota kuminauhaa oo tuota. Tässä vyötärössä. Puristaa melko voimakkaasti tuo vyötärö. Tuntuu tuonne on 10 minuutin istumisen jälkeen niin jalat turrana kuin emeriikki. Minä menin jo kuorman lähetystä tehessäkin. 15 minuuttia. Piti naputella. Ei siinä 10 minuuttia. Minä menin. Oho, mikä se tolopasta otti kimmokke. Kymmenkunta minuuttia meni harvan tuota viittä erää tarvii laittaa tuon koneelle. Se on siinä mielessä hyvä, kun ei tarvinnut tuota. Kohan naputteli siihen kuormakarttaan vain. Missä täällä on lippu tuossa? Vaan ne siinä tietokoneella vai on ne tietokoneella? No nämä ei mihinkään kameramittaan mene eikä mihinkään. Se vaan riittää, että ne saa lähetettyä sillä tietokoneella. Ne on siinä tietokoneen kartassa on. On tuota sikisokin nämä puut vaan tuota. Vaan mulla on sitten paperikuormakartta on vielä olemassa. Siinä ne on oikeassa järjestyksessä sitten puut. Sä tiiä ite tiiä mikä on mikäkin erä. Niin no näähän minä tuota leimat, että mikä on. Onko tässä on ne? Se. Sermisprintteri kirjoitellun. Näkyy niin pirun huonosti. Tahon itekäs saa hasselia. Mitähän se kello on nyt? Onkohan jotta... Oliko se puoli kolo? Ei se saatana niin, puoli kaksi. Puoli kaksi taisi olla. Vartin yli kaksi on kello. Totta tämä näkyy johon. No.
Meneekö liki, se tuli tuota pinnaa. Aina kyllä hirveän pitkiä oot tuossa. Nuo tukit, kun näet tätä. Sain tätä lyö. Ui, kohvat täytti. Nämä kyynet on ihan. Äkkiä menneet tuolla rannikolla. Mustia juovia tulee noin. Nuo on vielä ihan täyttä. Täyttä matskua. Ei katse oo siihen mitään muuta kuin alakka syöttää. Joo, niin justiinsa sai. No nämä tuli kyllä vähän syyveltyä, kun meni aikaa ne kerätessä, mutta sain minä kuitenkin, että se justiinsa oli tää vet painot tossa kärryssä. Siitä mä lähden pyörimään. Sullit siitä ja puotin tehtaalle, niin ne sullit. Kävin sitten välivaaka ottamassa jo. Tai tyhjä vaaka, kun mulla jää kato tukkeja kyytiin, niin sen piti ottaa tyhjä paino. Ajelin satamaa sitten, kävin sieltä arvossa. Reilu puolitoista mittaa. Täytyy näitä yrittää vähän tehdä korkeampaan pinnot, ei ole. Niin on mä tässä tietenkin kyllä. Siellä ei enää koo, ja no pikkusen siellä mäntitukkia vielä on. Mäntitukkia vähän sen ja sitten tuota koivujahan siellä on vielä monta sattaa kiinni. Nippuu värimerkkaasta, kun mä oon tossa. Vahimmalle jäi 20 senttiä, 30 senttiä vaijaksi takanippuja. Näette, jos siihen välipuun laittaa tonne, niin eihän siihen mahu mitään siihen päälle puita ennen. Mulla piti tehdä tonne toisen näkyystä, kun ollaan porukalla. Piti siirtää siinä satamassa vähän sen. Niin. Suihkuttelin sitä samalla tota värimerkkausmaalia tuosta spreepullosta. Siihen pinnoon pari, kun minä laskeskelin, että pari kolme kourallista. Maallaan siihen pinnoon, niin ei tarvi välipuita laittaa, niin ne löytyy tuolta nipusta sitten. Tämä erään puut. Sai tuota. Oho, täyden hyövyn. Yllättävän paljon ne välipuut hyövi tilaa, kun alkaa niitä laittelemaan. Mulla
siellä on yhdessä välissä on tuolla latvus. Latvus on merkkinä, että tietää missä on. Missä vaihtuu erää tuolla takanipussa. No, siinä on kolmekin erää tuossa. Kolmekin erää tuossa takanipussa, vaan neljäkö siinä. Miten ne on? Rauhallista on puuajorintamalla. Ei tullut tuolta kun Kaaliksesta lähin ajamaan tänne päin, niin tota kolmekko siinä näkyy puuaa. Mä en tiedä missä ne on kaikki sitten. Pitkälle jää, ei kestä tuota. Kestä tuota työnnättä, pitää kooralla liikaa ottaa lähemmäs. Semmonen haraakiriitos. Niin tänne takanippu, niin tuon verran piti lisätä tämä etunipun kanssa samaa erää olevaa puita tuota. Ja minä tänne merkkasin punaisella maalilla sitten näitä. Mitä kuuluu vielä tuohon erään, niin ei tarvinnut välipuita alkaa kätöstämään tämän vertaisen määrän. Ja eikä niitä olisi tämänkään vertaan mahtunut, jos minä olisin välipuun siihen laittanut. Niin saa heti kourallisen ainakin enempi näitä kyyttiä. Siitä vaan ota vaan kaikki punaan päästä. Pysyisikö ne tuossa? Vielä nuo kaksi. Tuossa oli hyvä, mutta niin mennäänpä tuolta. Välipuuksiin ja olisiko minä semmoista samaa mittaista suunnalla. Tää vahvuus. Siinähän oli just samallaan. Mikään numero se mulla täällä oli seuraavaksi? 5, 7, 9, 10 ja mikä näistä olisi? Kiitos eniten. 7, noita on kyllä aika vähän siellä nuo plus. Opannaan tuosta. No tuosta nuo. On näitä hellellä. Saanko te nyt tuohon välipuun päälle laitettu? Tämä alla mulla oli semmonen männyn latvus tuota. Löyty sieltä tien laijasta semmonen, että pysty laittamaan. Tää melkein nämä jälkeen siirtää autoa, kun alkaa olla ristiin sestomista muuten tämä on. Tää menee koko yön laittaa se sinne.
ulos tuolta. Komatsussa ei oo oikein tuota... Terät ollut tekissä, niin jäänyt mahoita tyvioksia tuohon. Vasta lukki mehtäkonneet kun ne tuu välipuutun taakse, niin ei jää tuo haita. Siinä on nytten... Mikä se on se numero? Onko se nyt tuo, mikä on tässä autossa sitten sitä samaa numeroa? Niin vasta lukkiin, kun ne haukkuu, että kun ponsse jättää niin paljon tuota... oksia tuota tyvliä. Kyllä niitä jäävi komatsulla. Oikeastaan rumeempi. Rumeemmin jääpi, joo. Tää siirtää vähän ette. Nyt se meni ainakin kauheasti. Auton tuo pohja ja... Nyt tuo kärryn keskiosa niin on sammuttu. Elikkä nää mittaa tuota mulla tästä purkka auton päältä nämä vissiinkin. Joo, tämä meni, no niin, no joo. Vähän ristirankkeli nyt tämä homma on menkki. Noin. No, se ei varmaan haittaakaan tässä, kun se koko menee tuonne vähän reuna yli, kun se on tuo haelittikone, niin sehän saa vitulta. Tuolta vaikka ne on tullut tyhjän päällä. Tässä mulla on sitten tämän erän välillä on niin punainen maali on tuossa. Rajana. Justiinsa väärin tein tämän. Joutuu nyt nostelemaan tuon. Tuosta tuon seuraavan erän niin tukkesta niin yläreunat on maalannut tuota. Tukkien on ylälaijat punaiseksi maalannut. Niin ero näkee tuon. Meni tämä kyllä vähän turhan kauas muuten niin tämä auto vaikka... Tuosta ja tuolta muoviin. Nyt ne on sitten tuon kärren keskiosan kanssa. Noin. Aikainen jumalaton nitoommi. Ja niitä lappuja ei kirjoittaisi, onko kuin pitkää aikaa. No, menepä alemmas tukki siitä, kun pahimmalle töröttää tuossa, että ei. Ja nyt se piti olla se, joo, auton pohja ja tuo kärryn keskiosa. Täällä oli lattuus tuolla. Lattuus oli täällä. Oho, miten se tuntuu?
oli, niin minä että laittaa tuonne, niin se menee katkeilee tuonne väliin, niin se ei vie tyhjää tililtä. Oh, nyt se nousi kyllä matkassa. Nyt se hiiti. Katsotaan, siinähän on vielä leima. Joo. Tuo on kyllä vähän huono systeemi. Näitä kuiden jouduttaa merkkaamista tuon hommeliin. Onko tämä on ne kyllä älyttömän huonoja nolleen. No. Ei ne yhteen tukkiin, jos puuttuu, niin ne kaajuu varmaan. Tuolla niinku keppin mitalla, kun mitataan, niin kun se laitetaan vain rajaan tuohon kuorman kylkeen, niin tää saattaa mennä monta puuta tavallaan väärään erään, kun ne mittaa kepillä, niin kun en tiedä miten niillä on, kun niillä ei ottaa korjaushommia sitten niissä. Näkkeettä on syytämällä laajentu kyytti. Ei mitenkään järkevästi lähde irti tuota. Sammutellaanpa siitä vähäksi aikaa vehkin. Riittääköhän nuo mihinkään? Niitit. Niitä menee aika roima määrä. Työvaloja on päälle. Katsotaanpa. Mikä se tässä oli numero? Tämä oli se 6991. Tuu. Rekillekö niin kuivat sormet tähän tässä?
pahvilipentereitä irti tästä. Noin ja missä siinä oli välipuu, että ei tätä tullut laitettua väärin. Mikä tämä seuraava oli? Ei sen vertaa muista. Missä se tässä oli välipuu? Tuolla. Tämä on 5782. Tuu. Siellä menee Rovaniemellä sille ruokka. No tuu. Siinä. Käydään tämä seuraava. 7084. Tämä nuotosta. Nuotosta matka. Tuu. Täältä ei hirveästi ollut näin. Piti olla täällä maan pinnalle latoon nämä niinit. Muussa menee väliin. Tuohon kestää lyhyen. Sitten on 5790. Ja jompikumpi näistä. No. Eikö nämä on niitä, mitä minä aion laittaa? Se on tuu. On kesän jäljiltä tuntu, vaikka se ei mikään hirmu lämmin kesää ollut. Tuntuu semmoiselta aika kolsulta tänne. 3-4 astetta. Missä ne alkaa ne puhuu tässä? Siinä on oikein kunnolleen. Kunnon leima, en tiedä näkyykö se tuo. Tämä pitäisi olla sitten. Tämä viimeinen. Ja sitten käydään vielä tuon postilaatikko on viemässä nuo. No nyt kun loppu se. Minä arvasin. Joo. Onneksi otin matka. Tuossa on välipuu ja mä olin vähän pitempi tämä.
Pannaan tonne ylemmäs sitten. Näkkees yhdestä erästä niin kunnolla konekuskin. Tarvit kumarille. Tuolla oli ne laput. Ja sieltä hakee auto. Hakee auto kurvaille. Jaa, pannaan meto. Niittikone tuu. On, tarttuu saatana hyvin yhteen. Se jääpi tänne. Se jääpi tänne. Se jääpi tänne. Tuo lähti kerran suosi. Sitten vielä tuosta. Tuliko ne kaikki nyt vittu? On 5 lappua. Missä mulla oli ohtolamppu? Näkkee kävellä hiljipasta tänne. Siihen äkkiä tuli tuota. Voi sanoa, että kahden. Melkein 3 kuorman verran viipi tilaa tuommoinen joutunut. Noita. Joo, täällä oli noin Suomen metsähallituksen pinnanpurkulappuja. Joo, pyöräkone se on. Ruutan, onko sitten joku letku mennyt. Eikä, jaa, pitää puottaa melkein tuosta. Vähemmäksi myös. Pörki. Eivät leviä tuonne. Kylän raati. Tästä menee semmonen karkeasti tunti. Vähän reilu tunti, kun on hallilla. Ei sen kauempana ole. Sen kauempana olla pääkalla paikalla. Enimmät ja isommat poh. Katsotaan vielä, että ei oo mistään tätä. Mistä on valunut tuoreita öljyä? Tuo se oli märkä, kun se vaihettiin lähtiessä letku oli mennyt päällikölle. Tuo on vähän pöljästi tuolla. Ylettimeltä tulee tuohon rotaattorille nuo letkut, niin tuo on vähän, minusta on liian syvällä tuo lattarauta, missä on nuo läpivieni. Ne makkaa nuo letkut tuossa rauhan päällä. Pitäis panna tuon spiraali sillä, että jolla kettingin pätkällä tuonne kiinni, että se pysyis. Niin kun laittaa tuonne ylös nuo spiraalit, ne valluu vain
valluu vaan tuota alas. Semmonen oli se purku. Eipä siinä. Komia on. Tähti taivas, Otava on. Tuossa. Minä käyn kuseilla tuossa metallajassa. Lähden syöttämään tuota korsulle päin. Ei mitään, tilatkaa kanava ja kommentoikaa, jakaakaa ja tykätkää. Niin. Saahan tuota hommat pyörimään kanavaan. Ei mitään, kiitoksia.